Siunatut ihmiset, tosi väkevä herätys on räjähtänyt tässä maassa. Lopun ajan herätyksen kauneus. Ja muistakaa, kuinka Herra on puhunut hiljattain, että ihmisten sydämet ovat valmiit nyt. Herran henki on valmistanut ihmisten sydämet. Evankeliumi saarnataan hyvin voimallisesti maassa. Ja Kenia tulee olemaan uudesti syntynyt. On tosi voimallista nähdä, kuinka ihmiset ottavat ne monet rammat, jotka ovat kävelleet tässä maassa. Ja olemme nähneet, kuinka he käyttävät näitä Jumalan ihmeitä aseina, millä he sytyttävät herätyksen tuleen koko kansakunnan. Mutta mikä kontrasti? Mikä totinen kontrasti? Koska muut kansakunnat ovat poistaneet Jumalan heidän elämästään. Ja toivon, että ymmärrätte, että minkä takia Jumala on lähettänyt meidät tuomitsemaan kansakuntia. Se on varoitus, että suuremmat tuomiot ovat tulossa ahdistuksen ajassa. Tuomiten kansakunnat, miksi? Synnin tähden, synnin. Elämme murtuneessa maailmassa juuri nyt, rikkoutuneessa maailmassa. Hyvin syntisessä maailmassa. Missä he ovat kirjaimellisesti katsoen ignoranneet ja sivuuttaneet Jumalan heidän elämässään. Ja he ovat kieltäneet Jumalan auktoriteetin heidän elämässään. Ja he ovat kieltäytyneet siitä, että Jeesus olisi heidän elämänsä ja maailman hallitsija. He ovat kieltäneet sen, hylänneet sen. Ja he ovat kirjaimellisesti katsoen julistautuneet itsenäiseksi Jumalasta. He ovat kirjaimellisesti katsoen julistautuneet itsenäisiksi ilman Jahvea. Ja se on niin shokeraavaa, koska he demonstroivat sen niin, että he osoittavat sen yhteiskunnassaan. Ja he ovat pilkanneet Jumalaa julkisesti. Juhlien syntiä avoimesti sanoen, katsokaa, ei Jumala tuomitse, ei hän tuomitse. Miten hirvittävä sukupolvi. Ja he ovat julkisesti julistaneet, että Jumalaa ei ole. Siksi he ovat muodostaneet tämmöisiä ateistien kerhoja, yhdistyksiä Yhdysvaltoihin ja Keniaan ja joka puolelle. Ja samaan aikaan on sitten tullut näitä tiedemiehiä, jotka ovat tuoneet tämän evoluutioteorian. Tämä on kapinallisin sukupolvi. En ole koskaan nähnyt tämän tyyppistä.
He ovat kieltäneet Herralta Jeesukselta Kristukselta hänen kunnian arvoisen paikkansa heidän elämänsä luojana. He ovat myöskin sanoneet, että ei Jeesus ole luonut universumia. He sanovat, että universumin on luonut joku teoria. He ovat julkisesti alkaneet palvomaan epäjumalia. He ovat valinneet palvoa epäjumalia ennemmin kuin Jeesusta. Ilman pelkoa, ilman pelkäämättä häntä. He ovat päättäneet, että on parempi mennä New Age-uskontoon tai idän uskontoihin kuin palvoa Jeesusta. Ja maailmanlaajuisesti he ovat omistaneet yhden kokonaisen kuukauden juhliakseen homokulkueissa Jahven edessä tuolla tavoin, avointa Jumalan vastustusta. He ovat avoimesti kapinoineet Jumalaa vastaan ja osoittaneet vastustavansa Jumalaa. Ja he ovat avoimesti kapinoineet Herraa vastaan ja menneet jopa Himalajan vuorille palvomaan epäjumalia. Kun katsotte kristittyjä, niin tekopyhyys on tyypillistä heidän elämässään. On tosi virvoittavaa nähdä, että on tämmöinen maa kuten Kenia, jossa Jumala on läiskäyttänyt auki taivaan ovet ja vuodattanut Herran hengen. Kaunista aikaa, upeaa herätyksen aikaa. Ja näette, kuinka piispat Renson ja Kennedy pyörittävät tätä herätysohjelmaa radiossa. Siitä tulee niin virvoittavaa. Ja on niin kaunista, että on tämmöinen, ja voimallista, että on tämmöinen maa kuten Kenia, jossa ihmiset virtaavat, tulvivat tuonne kaduille juhlien Jeesus, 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 rampaan kävellyt, Jeesus, rampaan kävellyt. Ja he soittavat radioon ja juhlivat Herraa riemuhuudoin. And for those of you who are abroad, who have never understood the meaning of vigelegele, vigelegele is really ululation. You expressing the joy of your heart. Your heart is leaping with joy before the Lord. Ja te siellä ulkomailla, jotka ette ole koskaan ymmärtäneet tätä riemuhuutoa, gele-gele-huutoa, se tarkoittaa sitä, että sinun sydämesi on täynnä iloa, ilon virtaa sydämestäsi ulos. Se on se, miten tuot sen esille. And the creepers are being added. Every time the two prophets come on air, then you hear deaf ears have opened again, three of them here, blind, the creeper has walked here. They are being added all the time. Ja tällä puolella on kaunis herätys. Jatkuvasti kuulet, kuinka rammat ovat kävelleet, kuurojen korvat ovat avautuneet.
näitä parantumisia tulee lisää jatkuvasti. Niitä lisätään jatkuvasti lisää. The Lord healed people instant when it happened because FBI opened in the day. They only delayed to report. Tämä on niin voimallista, kun katsotte, aivan kuten sunnuntaina, ihmiset parantuivat välittömästi sen julistuksen jälkeen. Ihmiset vain myöhästyivät sen raportoinnista ja jättivät sen iltaan. Raamat nousivat päivällä ja kävelivät. He eivät vain yksinkertaisesti raportoineet sitä välittömästi radioon, vaan he odottivat iltaan saakka. He halusivat, että Herran kaksi profeettaa, jotka itse asiassa omistavat nämä ihmeet, itse he toisivat nämä tuoreimmat uutiset, jotka kantavat Jumalan valkeutta maailmassa juuri nyt. Mutta miten upea asia, mitä tapahtuu, että herätys on tällä hetkellä maailmassa, joka on pimeä globaalisti. Ja kun katsot kaikkia maailman kansakuntia, niin tämä on se, mikä on heille tyypillistä nyt. Jesaja 1 ja 2. Hän sanoo, kuule taivas, kuule maa, Herra puhuu, minä kasvatin lapsia, saatoin heidät täyteen mittaan, mutta uhmaten he ovat nousseet minua vastaan. Toisin sanoen Herra sanoi, että heistä on tullut kapinallisia häntä kohtaan, joka loi heidät. Tämä on ihan uskomatonta, että he ovat kapinoineet häntä vastaan. Näette sen myöskin Jesaja 30 jakeessa 1. Voi tottelemattomia lapsia, sanoi Herra. He laativat suunnitelmia ottamatta minua lukuun, solmivat liittoja minun tahdostani piittaamatta, ja niin lisäävät synnin päälle. Tämä on kapinaa, tämä on se, mikä on tyypillistä nyt kansakunnille ja seurakunnalle juuri nyt. Hän sanoi, että hän kasvatti lapsia, mutta he ovat kapinoineet häntä vastaan. Ja jakeessa 3 hän sanoi, että härkä tuntee omistajansa. Aasi tuntee hänen omistajansa tallin. Mutta Israel ei tunne, minun kansani ei tajua. Eikö tämä olekin se, mikä kuvailee tätä sukupolvea? Löydätte ihmisiä, jotka ovat kasvaneet tuntematta Jumalaa täysin. USAssa, Espanjassa, Ruotsissa, Suomessa, Kanadassa, Australiassa. Täysin ilman ymmärtämättä sitä, että he tarvitsevat Jumalaa, he eivät ole tietoisia. He eivät ole tietoisia, että Jumala on heidän herransa ja mestarinsa. Eikö tämä olekin, mitä näette kansakunnissa juuri nyt? He käyttäytyvät aivan kuin Jumala ei koskaan laittaisi heitä minkäänlaiselle tilille vastuuseen. Ja jae 4, se on se, mikä todella kuvailee kansakuntia juuri nyt, Jesaja 1 ja 4. Hän sanoi, voi syntistä kansaa.
raskaasti rikkonutta sukua, pahaintekijöiden perhettä, rikoksiin eksyneitä lapsia. He ovat luopuneet Herrasta. He ovat halveksineet Israelin pyhää ja kääntäneet hänelle selkänsä. Tämä on vakavaa. Siksi jakeessa 2 te näette sen kapinan. He ovat kapinoineet häntä vastaan. Jakeessa 3 he ovat välinpitämättömiä Jumalaa kohtaan. He eivät halua tuntea Jumalaa. He eivät halua Jumalaa. Ja jakeessa 4 on avointa vastustusta, Jumalan vastustusta ja halveksintaa. Ja tämän synnin tähden katsokaa, kuinka koronaviruksen tuomio on kuluttanut kansakuntia minun sanojeni kautta tuomiten synnin tähden. Se on tuhonnut heitä. Synti ei voi koskaan siunata kansakuntaa. Kenia on siunattu nyt, koska he valitsevat pyhyyden, parannuksen teon, vanhurskauden, tämän tien, tulvien, kaduille sanoen, tämä on se tie. Messias on tulossa. Jeesus nostaa rampoja. Meidän täytyy olla pyhät. Meidän täytyy olla uudesti syntyneitä. Tämä on se tie. Avoimesti ja julkisesti. Mutta kun paholainen houkuttelee teidät syntiin ihmisinä, yhteisönä ja kansakuntana, se ei tule koskaan ilmaiseksi. Se ei ole koskaan ilmaista. Teidän täytyy maksaa synnin seuraamukset. Katsokaa sitä sotaa Ukrainassa, jonka julistin, joka tuhoaa maailmaa. Ja katsokaa sitä tuomiota, joka on tulossa USAan, jossa olen nähnyt Washingtonin monumentin murskautuvan. Olen nähnyt, kuinka sen Capitol Hillin, se monumentti, puolet siitä tuhoutuu. Kansallisen katedraalin olen nähnyt tuhoutuvan oikean puolen. Ja Valkoinen talo tärisee rajusti. Synti ei voi koskaan koroittaa kansakuntaa. Synti tuo alas kansakunnan. Näin se siinä maanjäristyksessä, joka on tulossa. Mutta nyt on jopa se uhka ohjuksista Venäjältä. Niiden sanojen tähden, jotka olen puhunut syntiä vastaan. Synti ei ole hyödyllistä. Sen tähden jakeessa 5 ja 6 näette sen synnin seuraamukset. Jesaja 1 ja 5. Hän sanoi, mihin teitä vielä on lyötävä? Miksi jatkatte kapinassa, kun yhä vain uhmaatte? Herra kysyi tältä sukupolvelta. Koko pää on haavoilla. Ja koko sydän on sairas. Katsokaa tämän sukupolven tilannetta. Kun katsette maailman kansakuntia, niin te näette, että koko pää on haavoilla ja koko sydän on sairas. Jalkapohjista päälakeen. Ei tervettä paikkaa. Vain mustelmaa ja juomua. Ja verisiä haavoja. Ei niitä ole puhdistettu, ei sidottu.
eikä öljyllä, oliiviöljyllä pehmitetty. Katsokaa se tilaa, mihin synti on laittanut maailman. Siksi on tosi virvoittavaa tietää, että on olemassa maa nimeltään Kenia, jossa herätys on räjähtänyt todella voimallisesti. Ja on olemassa kansakunta nimeltään Angola, joka myöskin valmistautuu samalla tavalla. On myöskin kansakunta nimeltä Liberia, jotka kutsuivat minut samalla matkalla, kun lähden Angolaan. Siellä on se jopa presidentti mukana tässä kutsussa, maan johtajisto ja varapresidentti. Ja tämä on se ainoa hyvä toivo, joka teillä voi olla. Koska hän sanoo tässä, että koko sydän on sairas ja pää on haavoilla kansakuntien. Jalkapohjista päälakeen ei ole tervettä paikkaa. Katsokaa, mitä koronavirus teki. Ihmiset heitettiin sinne tien poskeen hautoihin. Mistä lähtien ihmiset ovat heittäneet rakkaimpaansa kaduille, kun he kuolevat, tai pitävät niitä taloissaan mätänemässä ja haisemassa 5 päivää valtavan kalmanhajun kanssa? Tämä on maailman tila, jonka on saanut aikaan synti. Se syy, miksi tuomitsin maailman koronaviruksen kautta, on synti. Ihmiset kieltäytyvät tekemästä parannusta. Menin ympäri maailman. Sanoin kansakunnille, tehkää parannus. Menin joka puolelle, Uuteen-Seelantiin saakka, sinne itäisimpään maailman kolkkaan, ja nostin heidän rampansa. Tämä on maailman kaikista kaukaisin ääri, nimeltään Gisborne, Uusi-Seelanti. Kun aurinko nousee, he tervehtivät sitä ensimmäisenä, ennen kuin se saapuu muualle maailmaan. Mutta koska he kieltäytyivät, niin Herra laittoi minut iskemään maailmaa koronalla. Se on synnin seuraamus. Katsokaa sitä sotaa, jonka julistin, joka ravistelee maailmaa nyt Ukrainasta. Hän sanoi jalkapohjistanne, päälakeenne asti. Ei ole tervettä paikkaa. Ainoastaan haavoja, mustelmia, vereksiä lyömiä, veristä haavaa. Pää ja sydän on todella vakavasti haavoitettu. Miten totista aikaa, vakavaa aikaa, siunatut ihmiset. Ja tässä tilassa, tämä on se tila, jonka näette myöskin seurakunnassa. Tämän ajan seurakunnassa. Niin kuin on seurakunta, niin on myös maailma. On sanonta, että kun menet kalakauppaan, kalamarkkinoille, ja haluat ostaa sieltä tuoretta kalaa, joka ei ole mädäntynyttä, jotta voit mennä nauttimaan kala-ateriasta. And you find that the head is rotten, then you know that the body is also rotten.
He sanovat, että jos huomaat, että kalan pää on mätä, silloin tiedät, että koko se muu ruumiskin on mätä. Jos katsot sinne pään sisälle, niin huomaat, jos huomaat, että se on mätä, niin ymmärrät, että koko se ruumi, kalan ruumiskin on sitten mätä. Seurakunta on maailman valkeus. Jos seurakunta on mätä, niin myöskin maailma on mätä. Jos seurakunta on syntinen, niin maailmakin tulee olemaan vielä enemmän syntinen. Siksi sanon, että niin on, kuin on seurakunnassa, niin tulee olemaan myös maailma. Siitä syystä ilmestyskirja 3, jakeet 15-20 hän sanoo. Hän sanoo, minä tiedän sinun tekosi. Kuvaillen tämän päivän seurakuntaa. Jotka ovat epäonnistuneet tuomaan herätyksen kansakuntiin, missä ne ovat. Hän sanoi, minä tiedän sinun tekosi. Sinä et ole kylmä, etkä palava. Tarkoittaa, olet luopumuksessa. Olet langennut. O, jospa olisit kylmä tai palava. Koska tämän päivän kristityt et edes tiedä, ovatko he kristittyjä, sekin miten he pukeutuvat, kysyt heiltä, he sanovat, olen uudesti syntynyt, mutta et voi uskoa sitä, kun katsot heidän pukeutumistyyliään. Sitten olet shokissa. Että tämä henkilö voi olla uudesti syntynyt ja pukeutua tuolla tavoin. Hän sanoo, toivoisin, että olisit joko kylmä tai kuuma. Mutta koska olet pensiä, haalea, toisin sanoen luopumuksessa. Tarkoittain he eivät voi seistä Jeesuksen kanssa avoimesti ja julkisesti. Mutta koska olet penseä haalea, et ole palava etkä kylmä. Olen minä oksentava sinut suustani ulos, tämä on se mitä Herra sanoo. Sillä sinä sanot, minä olen rikas. Minä olen rikastunut. Eikä mitään tarvitse. Etkä tiedä, että juuri sinä olet viheliäinen, surkea, kurja, säälittävä, köyhä, sokea ja alaston. Minä neuvon sinua ostamaan minulta kultaa tulessa puhdistettua, että rikastuisit. Ja valkeat vaatteet, että niihin pukeutuisit, eikä alastomuutesi häpeä näkyisi. Tämä on Herran vanhurskautta. Ja silmä voidetta voidalleksesi silmäsi, että näkisit, tarkoittaa, että hän on sokea. Kaikkia niitä, joita minä pidän rakkaina, minä nuhtelen ja kuritan. Ahkeroitse siis ja tee parannus. Tee siis parannus, luovu penseydestäsi. Katso, minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni, ja avaa oven minulle,
niin minä käyn hänen tykönsä sisälle ja aterioitsen hänen kanssaan ja hän minun kanssani. Joka voittaa, sen joka voittaa, minä annan istua kanssani valtaistuimellani. Niin kuin minäkin olen voittanut ja istunut isäni kanssa hänen valtaistuimellansa. Jolla on korva, se kuulkoon, mitä henki seurakunnille sanoo. Tämä on vakavaa, siunatut ihmiset. Todella vakavaa. Koska hän sanoo, että koko pää on nyt haavoilla, kun katsotte kansakuntia. Ja sydän on kipeä. Jalkapohjasta päälakeen asti. Ei ole tervettä paikkaa. Hän sanoo haavoja, haavoja joka paikassa. Ja hän sanoo, että ei ole ketään, joka auttaisi sinua edes laastarilla. Miten vakava synnin seuraamus, siunatut ihmiset. Tämän hetken maailman tilanne. Kääntäkää kanssani Luukas 10. Luukas 10:33-34 hän sanoo seuraavaa. Tämä on se, minkä Herra sanoo. Mutta kun eräs samarialainen, joka matkusti sitä tietä, tuli hänen kohdalleen ja näki hänet. Ja kun hän näki hänet, tarkoittaa, että hän oli haavoilla ihan päälaista aina jalkapohjiin saakka. Hän oli haavoitettu. Niin hän armahti häntä, hänen tuli tätä sääli, ja hän meni hänen luokseen, ja sitoi hänen haavansa. Ja vuodatti niihin öljyä ja viiniä. Pani hänet juhtansa selkään. Ja vei hänet majataloon ja hoiti häntä, piti hänestä huolta. Tämä on se, minkä Herra sanoo. Jos otat huomioon sen synnin tilan, kansakuntien surkean tilan maailmassa juuri nyt. Ja sen takia Herra lähetti heille hänen kaksi megaprofeettaansa julistamaan heille parannuksen tekoa ja pyhyyttä. He tarvitsevat Jeesusta ja tulla Jeesuksen tykö, jotta hän voi pysähtyä siellä ja sääliä heitä, armahtaa heitä ja sitoa heidän haavansa. Ja sitten kaataa öljyä ja viiniä heidän ylleen. Ja laittaa heidät aasinsa selkään. Ja tuoda heidät Herran pyhäkköön. Ja pitäen huolta heitä siellä. Siksi Herra lähetti nämä profeetat tuomaan kansakunnat ja luopuneen langeneen seurakunnan takaisin Jeesuksen tykö. Jotta Jeesus voi hoitaa heidät kuntoon ja kaataa heidän haavoihinsa öljyä ja viiniä ja hoitaa heidät siellä, parantaa heidät.
Siksi Herra lähetti meidät kansakuntiin. Koska kansakunnat ovat syntisiä kansakuntia juuri nyt. Ja ihmiset ovat täynnä syntiä juuri nyt. Ja he ovat uskomattoman pahoja ja jumalattomia. Heistä kaikista on tullut niin pahan tekijöitä. Heistä on tullut Jumalan turmeltuneita lapsia. Ja he ovat provosoineet Jahvea tuossa synnin tasossaan. Ja kääntäneet selkänsä luojallensa. Siksi näette, on kuinka paljon murhia tällä hetkellä ympäri maailmaa. Siksi näette, kuinka olen tullut kutsumaan kansakunnat takaisin Jeesuksen luokse, takaisin Jumalan luokse. Siksi kun näette, että Kenia kun tulvii kaduilla laulaen Jeesus, Jeesus, Jeesus. Siksi kun näette kenialaiset laulavan, he myrskyävät kaduilla. Jeesus, kiitos, Jeesus, kiitos. He julistavat Jeesuksen herrautta, kuinka upeaa. He julistavat Jeesuksen voittoa. He julistavat Jeesuksen voittoa Kolkatalla ja Jeesuksen herrautta laulamalla. Rampaan kävellyt, Jeesus rampaan kävellyt, herätys rampaan kävellyt, kirkkaus rampaan kävellyt, kiitos. Herra kutsuu kaikkia maailman kansakuntia palaamaan Jeesuksen luokse. Koska jos katsotte teidän alfakaupunkejanne, kaikkia maailman kaupunkeja ja maaseutukyliä, voitte nähdä, että ne on täynnä murhia joka yö. Ne ovat täynnä abortteja joka päivä. Ne ovat täynnä itsemurhia joka päivä. Kuolemaa joka puolella joka päivä. Koronavirus tuhoaa heitä joka puolella, kuten Kiinassa nyt. He pukeutuivat maskeihin, vain muutama päivä sitten he sanoivat, että ei tarvitse enää. Heidän kapinallisuutensa tähden, tottelemattomuutensa tähden, jumalattomuuksiensa vuoksi. Se on merkki kapinasta ja synnistä, minkä he ovat tehneet. Ja se on merkki Jumalan tuomiosta heidän yllään. Siksi näette murhaa täynnä maailman. Heidän täytyy palata takaisin Jeesuksen luokse. Heidän tulee kuunnella minun ääntäni nyt. Täynnä murhaa. Täynnä abortteja. Jalkapohjasta päälakeen saakka se on täynnä haavaumia. Ei ole mitään tervettä paikkaa jäljellä. Täynnä murhaa, abortteja, itsemurhia. Täynnä kuolemaa. Koronavirusta. Täynnä AIDS-HIV-virusta. Täynnä korruptiota. Abortteja, avioeroja. Kaikkia oikeustapauksia. Työttömyyttä. Sotaa tässä maailmassa. ISIS, Al-Shabaab, Boko Haram, terroristijärjestöt. Se Meksikon huumesota. Ja sitten nyt sodat, sota Ukrainassa ja veren vuodatus siellä
Lähi-idän maissa ja sota. Irak, Syyria, Libya. Ja ne Meksikon rikollisuusjengit. Sota Ukrainassa, Nepalissa, Etelä-Sudanissa, Keski-Afrikassa. Sotaa. Joka puolella. Tulivuoren purkauksia. Ja tällä matkalla, jos he eivät käänny Jeesuksen luokse, niin helvetti odottaa heitä. Koska Herra sanoo, että he ovat täynnä syntiä. Toisin sanoen hän sanoi, että he ovat täynnä syntiä. Ja hän sanoo Matteus 11, 28-30. Tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekeväiset ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Tulkaa minun luokseni, kaikki te työn ja kuormien uuvuttamat, niin minä annan teille levon, sanoo Herra Sebaot. Ottakaa minun ikeeni päällenne ja oppikaa minusta. Minä olen hiljainen ja nöyrä sydämeltä. Niin te löydätte levon sielullenne. Sillä minun ikeeni on sovelias ja hyvä kantaa. Ja minun kuormani on kevyt. Kaikki valtias Jumala kutsuu näiden kahden profeetan kautta teitä palaamaan Jeesuksen luokse. Hän kutsuu maailman kansakuntia palaamaan Jeesuksen luokse. Jotta hän voi sääliä heitä, missä paholainen on tuhonnut heitä, heidän päälaista varpaisiin saakka täynnä haavaumia, mätäneviä haavoja. Jotta hän voi sääliä heitä, ja kaataa heidän haavoihinsa öljyä ja viiniä ja laittaa siihen siteen ja viedä heidät talonsa ja huolehtia heistä. Oletteko tietoisia, että taivas tulee olemaan täynnä entisiä rikollisia? Nämä ex-vangit tulevat täyttämään taivaan. Koska kaikki ovat olleet synnin vankeina, saatanan vankeina. Ja Jeesus tuli vapauttamaan heidät paholaisen brutaaliudesta. Ja sitten sitoin heidän haavansa, hoitain heidän haavansa kuntoon ja parantain heidät. Ne haavat, jotka paholainen teki heille. Kaataen niihin öljyä ja viiniä ja sitoen ne laastareilla ja siteillä, tuoden heidät talonsa Jumalan valtakuntaan. Joten jos taivas on täynnä ihmisiä, jotka ovat vapautettu saatanan kahleista, niin jopa teillä on toivoa nyt tänä päivänä. Taivas tulee olemaan täynnä heitä, jotka Herra Jeesus on vapauttanut ja tuonut taivaaseen, vapauttanut saatanan kahleista ja siteistä. Tämä tarkoittaa, että myöskin te, jotka kuuntelette siellä ulkona nyt minua, teillä on mahdollisuus tänään, ennen kuin ovi sulkeutuu.
sing, this is such an awesome breeze. It's a new breath of life into the house of the Lord. They are celebrating Jesus from every street to every street, every village to every village, every village street to village street, every heart to every heart in the village. That is awesome. Nyt kun näette, kun Kenia juhlii, tämä on Jumalan Jeesuksen uusi henkäys Herran huoneelle. Näette, kuinka he juhlivat talosta taloon, kylästä kylään, kaupungista kaupunkiin, kaduille ja joka paikassa. He juhlivat Jeesuksen vierailua, että Jeesus on tullut ja nostanut tämän ramman. Jeesus on tullut ja avannut nämä sokeat silmät. Jeesus on tullut ja avannut kuurojen korvat. He juhlivat Jeesuksen voittoa ja hyvyyttä Golgatan ristillä. Siksi haluan antaa nyt tämän puheen takaisin radiolle, koska kaikki soittavat sinne, koska joka puolella Keniaa, joka kylässä juhlitaan rampoja, jotka kävelevät, ja Jeesusta. Näette Angolan, ne tosissaan valmistautuvat, jotta tämä vierailu voisi tulla myös heidän luokseen, tämä upea herätys, joka vie ihmiset Jumalan valtakuntaan taivaaseen. Itse presidentti on mukana. Valtio on mukana, itse presidentti on mukana mobilisoimassa ihmisiä näihin kokouksiin, jotka on tulossa sinne. Kuinka voimallista? He ovat valmistelleet busseja, jotka hakevat ihmisiä sieltä eri puolelta maata sinne kansalliseen parannuksen teon päivään. Voimallista. Ja se muistuttaa minua siitä, kuinka Liberian varapresidentti kutsui minut sinne Liberiaan matkalla Angolaan, ja muistin sen unen, jonka näin 5 päivää sitten, että olin lentokoneessa matkalla Liberiaan. Ihmettelin, miksi Liberiaan olen menossa, kun minun pitäisi mennä Angolaan. Näin itseni lentokoneessa. Ja Herra sanoi ääneen, mene Liberiaan. Kysyin Herralta, miksi Liberiaan? Kun minun pitäisi mennä ensin Luanda Angolaan. Until today when the communication came, then you realize that this is such a treasure. Every nation needs this. This is the revival that brings people into the kingdom of God. Tämä on aarre, joka kansakunta tarvitsee tätä. Tämä on herätys, joka vie ihmisiä Jumalan valtakuntaan. Tämä on se herätys, joka vie ihmiset Jumalan valtakuntaan. Jeesuksen herätys, parannuksen teon herätys. Ja siihen, kuinka käännytään pyhän kristilliseen pelastukseen, takaisin pelastuksen perusteisiin, parannuksen tekoon ja pyhyyteen, vereen ja ristiin. Tosi voimallista, siunatut ihmiset. Tästä syystä haluan, kun radiotiimi annan takaisin tämän teille, niin syyttäkää herätys 10 kertaa suuremmaksi nyt, koska nyt te ymmärrätte sen aarteen ja sen surkean tilan halki kansakuntien ja sen aarteen, jonka Herra on vuodattanut tänne hänen henkeensä kautta. Te, jotka haluatte vastaanottaa Herran, sanokaa, väkevä Herra Jeesus. Teen parannuksen täysin kaikista synneistä juuri nyt. Ja toivotan sinut tervetulleeksi, Herrani Jeesus, sydämeeni, jotta voit olla Herrani ja siunattu vapahtajani. Ja jotta voin elää Jeesuksen herrauden alla. Sinä olet minun kuninkaani.
Tänään vastaanotan sinut sydämeeni, Herrani Jeesus. Pyydän määrää minun askeleeni, jotta voin hylätä kaiken synnin, niin että minulla on nolla toleranssi synnille, ja että voisin elää pyhyydessä. Ja kuunnella sinun ääntäsi, jonka olet lähettänyt maailmaan nyt, Herran kahden megaprofeetan kautta. Jotta voisin olla pyhää. Ja jotta voisin jatkuvasti odottaa sinun tuloasi ylöstempauksessa. Ja kun ylöstempaus tapahtuu ja tulet hakemaan seurakunnan, voisit löytää minut valmiina Jeesuksen väkevässä nimessä. Minä tänä yönä olen uudesti syntynyt. Amen. Poikani, vanhempi Ransom ja Kennedy, nyt räjäyttäkää herätys siellä radiolla. Olin täynnä tuulta tuoda tämä ymmärrys teille, kun juhlitte, jotta voitte nähdä tämän aarteen Jeesus-herätyksessä, joka on räjähtänyt täällä. Rammat kävelevät, sokeat näkevät, kuurot kuulevat, kirkastuminen on tapahtunut, Jumalan pilvi on tullut, sade on satanut, kaikki on super täydellistä. Kiitos!